levyt saumataan levittämällä valmistasoitetta reunaohennettuun saumaan niin, että tasoite täyttää ohennuksen muodostaman syvennyksen. Tasoitteen levitykseen käytetään leveää alastaa. Ennen saumausta on rakennuksen lämpötila oltava plus 10 vähintään kahden viikon ajan. Saumaukseen käytetään aina kartonki saumanauhaa. Saumanauha painetaan kiinni märkään tasoitteeseen, käyttäen kapeaa alastaa. Saumanauhan päälle lisätään vielä kerros tasoitetta, ja sauma tasoitetaan levypintojen tasoon. Saumauksessa pyritään mahdollisimman ohuisiin tasoitakerroksiin, näin päästään vähemmällä hiomisella. Sauman kuivuttua tehdään tarvittaessa pintatasoitus edellisten kerrosten kutistumisen korjaamiseksi. Saumat viimeistellään ennen maalausta tai tapetointia hiontapaperilla, jonka karkeusaste on 100-120. Lisätietoja levytyypeistämme ja niiden käyttötarkoituksista sekä yksityiskohtaiset työohjeet levytykseen ja saumaukseen saat osoitteesta www.gyproc.fi. Sivujen kautta pääset myös lataamaan itsellesi kaikki ohjeet sisältävän pienrakentajan käsikirjan.